Meiltä saa täyden huollon siidujetteihin. Tämmöisessä parkinhuolto se on noin 200 €. Isompi jetti on noin 300 € luokkaa. Ja sitten jos haluaa jättää, niin meiltä löytyy kylmää ja lämmin talvisäilytystila. Se syksyllä huolletaan ja sitten keväällä se saat tulla hakemaan sen täältä pois. Ja se on valmiina ajoa heti. No niin, ollaan jetti saatu kuivamaalle, koneet on suoritettu ja nyt tehdään huuhtelu tähän näin ajon jälkeen. Ensin aukaistaan täältä takaa. Yksi proppu, saadaan se auki, noin. Ja sitten kytketään vesiletku, siellä on toinen paikka. Vesiletku pannaan sinne. Sitten laitetaan jetti käymään. Ja aukaistaan vesiletku. Tämä kestää noin 30 sekuntia, mä käydän sen tyhjäkään, niin se huuhtelee mun järjestelmällä. Tärkeää muistaa, että jetti käy ensin ja vesi laitetaan sen jälkeen päälle ja myös vesi sammutetaan ennen kuin jetti sammutetaan. Eli nyt jetti on huudellut itsensä ja pohjatulppa auki, että pilssistä pääsee vesi pois, niin se voi pistää sivuun ja odottamaan seuraavaa reissua.